Hyvä huomenta, Murus. Niin. Se on maanantai päivä ja tällainen. Maanantai päivä tosissaan ja tänne ehkä tullut se kauppakasti. Ehkä. Ja mitähän muuta pois. En tiedä vielä. Katsotaan. Katsellaan. Vasta herätty tähänkin päivään ja uusi viikko alkakoon. Tälleen. Tälleen tolleen polleen. Joo. Mutta me toivotan kaikille oikein mukavaa maanantaita. Te palattu vitut iäri, kun moikkaa.